Meillä luonnassa tämä toimintaympäristö elää koko ajan ja sitten tämä esihenkilöiden tukeminen ja yhteisten toimintatapojen rakentaminen on meille tosiaan erityisen tärkeää. Käytännössä niin kuin, tavallaan tiimien kokoonpanot niin kuin yksittäisessä vastaanottokeskuksessa niin saattoi vaihtua. Siellä meillä oli tilanne, jossa esihenkilöiden roolit vaihtui tai tuli uusia esihenkilöitä. Eli se tavallaan silloin oli tärkeää, että sit pysäytään sen muutoksen äärelle. Ainakin se, että me haluttiin varmistaa se niin kuin yhdenmukainen työntekijäkokemus ja se, että tätä muutosta käsiteltäisiin samalla tavalla eri tiimeissä. Ja sen takia mietittiin niitä toimintamalleja, että millä sitten pystyttäisiin tukemaan esihenkilöitä ja sitä koko organisaatiota käsittelemään tätä prosessia. Joo, siis olihan tämä itsellekin uusi muutos, että aloitin niin kuin uutena esihenkilönä ja sitten uusissa tiimeissä, että molemmat tiimit, terveys- sekä sosiaalitiimi tuli mulle niin kuin uutena. Ja se näkyy ehkä siellä sellaisena epävarmuutena, että mihin ollaan niin kuin menossa ja mitä niin kuin odotetaan. Ja tuntui, niin kuin, että oli vähän se kokonaiskuva ja yhteinen suunta silleen hämärtynyt tai ei ollut vielä kirkastunut ja meidän tuli tavallaan organisoitua sitten niin kuin uudestaan. Ja sitten mitä huolia, niin just tämä epävarmuus ehkä siinä muutoksen keskellä niin näkyi siellä. Tämä malli niin kuin fokusoi tavallaan sen keskustelun siihen niin kuin asiakkaiden näkökulmaan. Tätä kautta pohdittiin nimenomaan sitä, että miten näitä palveluita pystytään tuottamaan parhaiten ja sitten toisaalta, että mikä siinä työssä on tärkeää sit siellä tulevaisuudessa. Että se mahdottaa tavallaan muutoksessa siihen, että pohditaan sitä, että minkä takia me ollaan tavallaan olemassa siinä työssä. Ja sitten kun tässä osallistettiin vielä niin kuin kaikkia koko tiimiä niin kuin mukaan näihin, niin oli, niin kuin, se oli sitten niin kuin kaikkien semmoinen yhteinen näkemys siitä suunnasta. No kyllähän se niin kuin toi siihen sitä, kun tarkasteltiin sitä nykytilaa, niin se kyllä kirkastui sitten, että missä me ollaan tässä kohtaa ja että mitä asioita kannattaa niin kuin sit lähteä kehittämään. Ja nyt sitten ne vaikutuksethan siihen on ollut, että se on niin kuin selkeyttänyt sitä työtä. Ja sitten sitä yhdessä tavallaan tekemistä, se on myöskin innostanut ehkä ja tuonut vähän motivaatiota niin kuin kehittämisessä. Että on siitä ollut niin kuin konkreettisia niin kuin hyötyjä sit myöskin, ei pelkästään sille tiimille ja tiimiyhteiselle tekemiselle, mutta sitten asiakkaillekin, koska monet näistä kokeilusuunnitelmista liittyy siihen, niin kuin, että asiakastyön laatu on sitten myös parantunut. No siis meillä on toi kuormitus ja kiire kyllä niin kuin vähentynyt huomattavasti ja voi olla, että yksi niistä tekijöistä on sitten nämä kehittämissuunnitelmat. Se on niin kuin ihmisten fiilis tällä hetkellä, että kuormitusta on vähemmän ja työt on niin kuin hallinnan tunteesta. Monet puhuu tällä hetkellä, että se on, niin löytyy työntekijöiltä. Mä oon aina ollut tosi kehittämishaluinen, niin tykkään kaikista uusista työkaluista ja tykkään kokeilla uusia työkaluja, niin selvästi sain tästä nyt semmoisen uuden työkalun. Ja sitten oivalsin niin kuin ehkä kehittämisessä myöskin just se pysähtyminen siihen nykyhetkeen on tosi tärkeää, että ennen kuin lähdetään hirveätä vauhtia eteenpäin, että tarkastellaan oikeasti kunnolla sitä nykyistä tilaa, että mitä siellä kannattaa sitten tehdä. Sitten mä ajattelen, että se tässä on niin kuin arvokasta mun mielestä, että sitten kun tämä on niin kuin tavallaan toimintamalli, mitä voisit hyödyntää myöhemminkin, että tietyllä tavalla me on saatu tästä semmoista niin kuin oppia meidän organisaation henkilöille, että esihenkilöille, että he pystyvät sitten niin kuin käyttämään tätä myös jatkossa. Parhaimmillaan se niin kuin sulahtaa siihen niin kuin olemassa olevaan toimintaan, että se ei ole vain semmoinen yksittäinen niin kuin erillinen kehittämispäivä, missä me puhutaan asioista ja tehdään jotakin vaan, että siinä on tietty jatkumo, joka niin kuin sitten ehkä vie parhaimmillaan niin kuin asioita eteenpäin. Niin kuin paremmin. Jos yrityksessä on esihenkilöitä, joilla on hyvin erilaiset toimintatavat ja mallit, niin tavallaan tämä on yksi sellainen tapa sitten niin kuin yhtenäistää asioiden läpikäymistä. Siinä kun käytiin niissä palavereissa jo pelkästään sitä nykyhetkeä, niin sieltä jo rupesi pulpahtelemaan niitä oivalluksia ja ideoita, että kyllä se toi sellaista niin kuin innostusta ja motivaatio myöskin, että tällaista tavallaan tehdään ja heitä kuullaan ja osallistetaan ja he pääsee itse sitä kehittämään.